No mitä vittua sä beittaat? Okei, ei se. Nyt voidaan. Sneakers, never die! Jaha! Selkeä vitun. Mikä rauhoittas. Niin. Kämplääminen. Joo, sun kuolleen vaarin paneminen vittu. Vetarrinatsi vittu. Se on meiltä aika hyvä tiimi, jos me vaan niinku nussittais toisen niinku friends with benefits. Joo. Mango. Joo, turpa kiinni! Mango. Vittu mango saatana. Jää boy, toi aika tuff. No saat beittaa, sori. Se saa pois se vitun läski kikkeli. Mango. Turpa kiinni! Outplayed. Kyllä sä voitat. Mitä vittu sä autoitteks minionia? Mä olin vittu näkymätön ja sä autoitteks minionia! Mitä vittu? Sane pitäis liveeksi kyllä. Niinku mitä mulle tähän tällä hetkellä. EG Nonchalant Dreadhead ja Senda. Mä oikeesti räiskään sun koko puun. Nice. Joo, sun koira is getting it tonight. Tänne sä kuolet, me molemmat kuolla. Et muuten kuole. Mitä vittua Sane? Se mies on niinku 2 HP vittu hakkaava ja sä vaan vittu imet kyrpää siinä vieressä vittu. Mä pystyn luuttaa sua. Mä edes vitsaile. Fucking nigger! Vitun neekeri! Kuulet sä Tovi? Joo. Oikeesti sattuu. Banner Frank. Yeah. What about? Oh, what? Oh, you mean the porn star? What the fuck? What? Do you mean? It is a porn star. That's the name like. Ihan varmasti on tarpeeksi yhteen metalliverran. Mitä vittua? Amorustipä sinä vittu. Amaruin kids. Kuinka hyvä sä voit olla? Niin joku vitun neekri, joka vittu nussi sen siskoon samalla kun se vittu pelaa ja tunkee ohjanta sen vitun pauvan persen reikään. Ja vittu vaan vittu nuolee sitä vitun nastea, missä se ampuu. Se voi oikeesti saada sut tapettua. Guys, please, skyscraper. Raper. I hope you gonna get raped by someone. Maybe by me. Make your way to its location and defuse it. Mitä? Okei, ne tekee tätä tahalleen, mitä hitto. Niinku mä hyppään tän vitun näytöllä, piekkä reippana kaikki. Okei.